Mitä te teette, pennut? Me tehdään myrkkyruokaa. Niissä paskaa, jota me heittelemme niin koiriin. Oikeesti, ootteko te tosissanne? Totta kai. Nyt viedään se vaan uuniin. Selvä. Pomo! Mitä? Katso mitä nuo pennut tekivät. Jotain mömmöä, jotain paskaa, jonka ne heittävät. Totta kai ne pitää heittää niiden suuhun. Ok. Niin. Selvä. Niin. Ok. Mikä toi oli? Ei oo todellista. Älkää välittäkö sitten tosta. No niin. Okei. Jatkuu. Katso, kristallipallo. Ota se. Leikitse jollain kristallipalloilla. Ei. Se on arvokas. Haluatko sä itse Katso, mä löysin kajarin. Pierse sinne karariin. Ei. Ei, pomo. Mitä? Hyi, olipa pahanhajuinen pieru. Ai, sori. Pomo. No. Mitä? Mulla on pentuja vatsassa. Mennään lepäämään. Minä tulee kohta auttamaan. Kiitos. Mulle tulee pentuja! Totta kai, mä sen tiedän. Oh. Milloin se taistelu on? Se on kohta, katso! Selvä, Pomo, se tuli selväksi. Whee! Onko se taistelu pian? Kohta! Joo, kohta. Pahikset, hyökätään sinne! Joo! Pahikset, hyökkääs! Ja tappaa ne yksi. Pomo, mitä sinä teet? Miksi te tapatte yksin? Itse minä halusinkin tappaa. Että muut jäävät eloon. Ole vahvempi kuin mikään muu. Jatkuu seuraavassa jaksossa.